Tässä jaksossa ei ole mitään yliluonnollista. Ei aaveita, ei hirviöitä, ei selittämättömiä ilmiöitä, vain kohtaamisia oikeiden ihmisten kanssa. Tilanteita, joissa vasta jälkeenpäin ymmärtää, kuinka vaarallisessa hetkessä oikeasti oli. Ehkä juuri siksi nämä tarinat ovatkin niin pelottavia. Olin noin 24-vuotias, kun valmistuin korkeakoulusta. Halusin pois lapsuuden kodista ja elää ensimmäistä kertaa täysin omillani. Sopiva tilaisuus tuli yllättäen. Isoäitini oli muuttanut palvelukotiin noin vuotta aiemmin, ja hänen talonsa oli seissyt tyhjillään siitä lähtien. Kysyin vanhemmiltani, voisinko muuttaa sinne. He puhuivat asiasta isoäitini kanssa, ja hän suostui. Hänen mielestään olisi jopa mukavaa, että talossa olisi taas elämää. Alue oli nousussa, mutta mukana oli yhä levottomia ja rosoisia kortteleita. Olin innoissani, kunnes menin ensimmäistä kertaa käymään asunnolla ja miettimään, mihin asettaisin tavarani. Talo oli pitkä ja kapea, niin sanottu shotgun-tyylinen asunto, jossa kaikki huoneet ovat peräkkäin. Asunnossa oli kellari, johon pääsi vain ulkokautta. Kävelin huoneesta toiseen, kun tajusin kuulevani ääniä. Aluksi ajattelin vain kuvittelevani äänet päässäni. Sitten pysähdyin. Äänet kuuluivat selvästi alhaalta. Kellarista. Soitin poliisille. He tulivat paikalle ja saattoivat ulos 6 ihmistä, jotka olivat asuneet kellarissa luvatta. Kun he olivat poissa, menin itse kellariin. Poliisit olivat jo vieneet huumeet ja kaiken muun laittoman, mutta jäljelle jäänyt oli silti pysäyttävää. Seinät oli sotkettu spraymaalilla. Kellari itsessään oli vain betoninen tila, jossa olivat lämminvesivaraaja ja ilmanvaihtokone. Normaalisti en olisi välittänyt lainkaan, mutta maalaukset olivat outoja. En tiedä mitään okkultismista tai saatanallisista symboleista, mutta tunnistin pentagrammit. Niitä oli useampi. Lattiaan oli piirretty liidulla ympyrä. Poliisit eivät osanneet sanoa asiasta mitään. He eivät tienneet, mitä nuo maalaukset merkitsivät. Kaadoin vettä lattialle ja huuhtelin ympyrän pois. Seinien maalauksiin en koskenut. Annoin niiden olla. Muutama kuukausi kului. Unohdin koko kellarijutun. Olin alkanut seurustella naisen kanssa, josta tuli myöhemmin vaimoni. Eräänä yönä hän oli luonani. Olimme kylpyhuoneessa, harjasimme hampaita ja valmistauduimme nukkumaan, kun takaoveltamme kuului koputus. En reagoinut. Sitten koputus kuului uudelleen. Kello oli 1 yöllä. Otin aseeni ja menin ovelle pitäen sen poissa näkyvistä. Kuistilla seisoi mies. Avasin sisemmän puuoven, mutta pidin ulomman myrskyoven lukittuna. Kysyin, miksi hän oli tullut niin myöhään. Hän sanoi vain, onko Kristiina täällä? Sanoin, että hän oli väärässä talossa. Hän vastasi rauhallisesti, ai, haluatko sitten, että lähden? Sanoin, että hänen oli parempi lähteä eikä tulla takaisin. Hän ei sanonut mitään. Hän vain tuijotti minua. Suljin oven. Mies käveli portaat alas ja jäi seisomaan takapihalleni. Hän ei lähtenyt. Hän seisoi siellä ja tuijotti taloa. Hetken päästä hän siirtyi kellarin oville ja yritti avata niitä. Olin lukinnut ne riippulukoilla. Hän riuhtoi hetken, mutta sitten luovutti. Avasin takaikkunan ja huusin, että hänen oli parempi häipyä ennen kuin poliisit saapuvat paikalle tai hänet ammutaan. Tai molemmat. Hän vain katsoi minua. Sitten hän lähti. En nukkunut sinä yönä. Pari kuukautta myöhemmin tyttöystäväni sanoi nähneensä saman miehen uudelleen. Hän seisoi taas takapihalla ja tuijotti taloa. Tällä kertaa keskellä kirkasta päivää. Soitin poliisille. Mies yritti jälleen avata kellarin ovia, mutta poistui ennen kuin poliisit ehtivät paikalle.
Seuraavana päivänä menin itse kellariin. Ajattelin, että siellä täytyi olla jotain, mitä hän yritti hakea. Jotain, minkä olin missannut. Mutta ei ollut. Vain kostea, likainen kellari ja multalattia. Ei mitään arvokasta. Ei mitään järkevää syytä. Minulla ei ole aavistustakaan, miksi hän halusi sinne niin epätoivoisesti. En usko, että saatanallisilla symboleilla oli oikeasti mitään tekemistä asian kanssa, mutta ne tekivät kaikesta huomattavasti karmivampaa. Jouduin lopulta muuttamaan pois, enkä koskaan nähnyt sitä miestä enää. Pientä taustatietoa ensin. Tämä tapahtui viime vuoden helmikuussa. Olin silloin 17-vuotias ja olen tyttö. Oli ihan tavallinen päivä. Olin juuri tullut koulusta kotiin. Olen aina ollut vähän arka, kun olen yksin kotona. Ei jatkuvasti, mutta joskus se iskee yhtäkkiä. Tulee todella huono olo. Ajatukset lähtevät laukalle ja alan olla vainoharhainen ilman syytä. Kuvaan ensin talomme käytävän, jotta kokonaisuus on helpompi ymmärtää. Käytävän alussa vasemmalla on minun huoneeni. Sen jälkeen, edelleen vasemmalla, on vanhempieni makuuhuone. Käytävän päässä on kylpyhuone, jossa on myös WC. Kylpyhuoneen ovi on outo. Siinä on kaareva ikkuna. Sen läpi voi nähdä liikettä, mutta ei selvästi. Jos olen kylpyhuoneessa, voin nähdä selvästi liikettä ulkopuolelta, jos perheenjäseneni liikkuvat oven takana. Ja jos olen käytävässä, näen liikettä kylpyhuoneen sisältä. Ei yksityiskohtia, vain liikettä. Olin tuona päivänä huoneessani ja päätin mennä vessaan. Menin kylpyhuoneeseen enkä sulkenut ovea. Olin yksin kotona, eikä se tuntunut sillä hetkellä tarpeelliselta. Sitten kuulin äänen. Se tuli vanhempieni makuuhuoneesta. Lattia narahti. Selvästi niin kuin joku olisi astunut lattialle. Ja sitten kuulin askeleita. Joku liikkui käytävää pitkin minua kohti. Lukitsin oven välittömästi. Katsoin puhelintani. Akkua oli jäljellä 10%. Minulla ei ole minkäänlaisia selviytymistaitoja, enkä tajunnut heti tilanteen vakavuutta. Soitin ystävälleni FaceTime-puhelun ja kerroin hänelle kaiken. Olin oikeasti kauhuissani, mutta nauroin hermostuneesti samalla. Päätin mennä lähemmäs kylpyhuoneen oven kaarevaa ikkunaa. Ja silloin näin miehen. Otin hänestä kuvan. Aloin huutaa. Huusin, että soitan poliisit. Huusin, että hänen pitää lähteä. Akun varaus oli lähes loppu, mutta soitin isälleni. Hän lähti heti ajamaan kotiin. Sen jälkeen puhelimeni akku loppui kokonaan. En voinut enää tehdä mitään muuta kuin toivoa, että isä ehtisi ajoissa perille. Olin paniikissa. Ajattelin koko ajan, että kun isä avaa etuoven, mies hyökkää hänen kimppuunsa. Istuin WC-istuimella noin 45 minuuttia. Pidin ovea kiinni molemmin käsin, siltä varalta, että mies yrittäisi työntää sen auki. Sitten kuulin sen uudelleen. Lattia narahti. Hetkeä myöhemmin isäni saapui kotiin. Hän sanoi, että voin tulla ulos. Eikä siellä ollut mitään. Ei ketään. Ei avattuja ikkunoita. Ei merkkejä murrosta. Ei mitään, mikä olisi selittänyt tapahtuneen. Siinä kaikki. Ajattelen tätä yhä usein. Mietin, kuvittelinko kaiken, vai tapahtuiko oikeasti jotain. Tämä tapahtui 5 vuotta sitten. Olin silloin 15-vuotias. Nyt olen 20-vuotias ja olen siis nainen. Isotätini terveys oli tuohon aikaan romahtanut, eikä hän enää pystynyt huolehtimaan itsestään. Perhe päätti, että hänen oli parempi muuttaa hoitokotiin. Isotätini oli äärimmäinen hamstraaja. En sano tätä pahalla, mutta se on olennainen osa tarinaa. Hänen talonsa jäi tyhjilleen. Ainoat, jotka kävivät siellä silloin tällöin, olin minä ja isäni. Aluksi huomasimme vain pieniä asioita. Tavaroita oli siirretty.
Laatikoita oli selvästi pengottu. Emme ajatelleet siitä sen kummempaa. Yhdellä isotätini läheisellä henkilöllä oli myös avain taloon, ja ajattelimme hänen ehkä hakeneen omia tavaroitaan, koska hän oli asunut siellä aiemmin. Mutta noin kuukauden kuluttua asiat alkoivat muuttua oudoiksi. Kävimme talossa useammin, yrittäen pelastaa joitain tavaroita ja käymällä kaikkea läpi. Joka kerta meillä oli tunne, että meitä tarkkailtiin. Ja sitten muutokset alkoivat käydä ilmeisiksi. Tavaroita ei vain siirretty, ne oli aseteltu niin, että ne huomaisi heti. Pehmolelut, jotka olivat aiemmin olleet hyllyllä, oli nyt asetettu siististi päällekkäin portaikon askelmille, yksi askel kerrallaan. Lattialla oli likaisia jalanjälkiä. Laatikoita oli revitty auki ja niiden sisältö oli levitetty ympäriinsä. Aloimme epäillä tosissamme, että talossa kävi joku. Aloimme ajaa iltaisin ja öisin talon ohi, vain nähdäksemme vilkkuisiko sisällä taskulamppu tai näkyisikö mitään liikettä. Kerroin tilanteesta ystävilleni. Olimme tyhmiä teini-ikäisiä ja päätimme, että olisi hyvä idea viettää talossa yö. Leikkiä vartijoita. Ottaa kiinni tämä henkilö, joka tuntui meistä lähes aaveelta. On tärkeää mainita, että taloon ei ollut mitään murtautumisreittiä. Yksikään ikkuna ei ollut auki. Kaikki ovet olivat lukossa. Meillä ja sillä isotädin tutulla oli avain asuntoon. Sinä iltana minä ja 3 ystävääni asetuimme keittiöön. Aluksi kaikki vaikutti normaalilta. Oletimme, ettei ketään ollut paikalla. Tilasimme pizzaa ja juttelimme, odottaen, että jotain tapahtuisi. Jonkin ajan kuluttua päätimme lähteä lyhyelle kävelylle. Minulla oli mukana 2 koiraani. Varmistin vielä, että lukitsin oven huolellisesti lähtiessämme. Palasimme noin 15 minuutin kuluttua. Olohuoneen viimeisessä nurkassa paloi yksi lamppu. Koko olohuone oli täynnä roinaa. Jotta lampun olisi voinut sytyttää, jonkun oli täytynyt kiivetä kaiken sen yli. Silloin tiesimme varmasti, että joku oli nyt talossa. Palasimme keittiöön ja päätimme pysyä hiljaa. Halusimme nähdä, mitä tapahtuisi. Hetken kuluttua yksi ystävistäni, kutsutaan häntä Janeksi, säikähti ja halusi lähteä kotiin. Annoimme hänen mennä. 5 minuuttia sen jälkeen, kun Jane sulki etuoven perässään, kuulimme askeleet. Joku käveli alas puisia portaita. Äänistä päätellen hän uskoi, että talo oli tyhjentynyt. Kuuntelimme portaiden narinaa niin keskittyneinä, ettemme heti tajunneet, kuinka lähellä hän oli. Vasta kun yksi koiristani alkoi haukkua ja askeleet pysähtyivät välittömästi, ymmärsimme tilanteen. Vain yksi seinä erotti meidät hänestä. Paniikki iski. Juoksimme ulos talosta niin nopeasti kuin pystyimme. Portaikon ja käytävän välissä oli ovi, jonka olimme onneksi lukinneet palattuamme kävelyltä. Ulkona päätimme soittaa poliisit. Seisoimme talon edessä pidätellen hengitystämme, yhä sokissa tapahtuneesta, kun yhtäkkiä kuulimme miehen äänen. Hän puhui hiljaa, luultavasti puhelimeen. Silloin huomasimme, että toisen kerroksen ikkuna oli raollaan. Sen oli täytynyt aueta myöhemmin, aiemmin yksikään ikkuna ei ollut auki. Emme saaneet sanoista selvää. Jotain tyyliin. Jäin kiinni. Puoli tuntia tuntui ikuisuudelta ennen kuin poliisit saapuivat. He tutkivat talon, mutta eivät löytäneet ketään. Hänellä oli ollut runsaasti aikaa piiloutua. Talossa oli huone, joka oli täynnä pahvilaatikoita kattoon asti. Sen jälkeen kaikki meni vielä oudommaksi. Hän alkoi selvästi leikkiä kanssamme. Taloon ilmestyi lappuja, joissa oli outoja hymiöitä ja kukkia, ja viestejä kuten "Ota minut kiinni". Etuoven alle ilmestyi hälytin, joka kilahti aina kun joku tuli sisään, jotta hän tiesi jonkun olevan paikalla. Makuuhuone oli tuhottu täysin tunnistamattomaksi. Huonekaluja rikottiin. Hän kävi vessassa ja asetti kukan ulosteen päälle. Kaiken tämän hän teki jäämättä koskaan kiinni.
Aloimme käydä talossa yhä useammin. Ensin kerran päivässä, sitten kerran tunnissa. Ei mitään. Lopulta päätimme antaa tilanteen rauhoittua ja olla puuttumatta asiaan hetkeen. Talo oli sillä välin muuttunut lähes asumiskelvottomaksi. Se haisi kissan virtsalta ja mädäntyvältä roinalta. Noin 4 kuukautta myöhemmin eräs ystäväni kertoi nähneensä hahmon ikkunassa, verhon takana, tuijottamassa ulos. Ajattelimme vain, no niin, taas mennään. Päätimme palata talolle. Meitä oli 7. Olimme valmiita käymään koko paikan läpi, huone huoneelta, ja selvittämään, mistä tämä mies tuli ja mihin hän katosi. Kaikki ovet olivat yhä lukossa. Sisällä keittiössä oli mädäntynyttä ruokaa. Olohuoneessa odotti uusi yllätys. Hän oli ulostanut pahvilaatikon päälle. Kuin eläin. Jaoimme porukan. 4 jäi asuintiloihin. 1 jäi ulos. Minä ja ystäväni Carl menimme talliosaan. Siellä oli reikä seinässä, joka yhdisti heinäsäilön ullakolle. Emme koskaan olleet saaneet selville, missä kohtaa ullakkoa tuo aukko oli. Carl heitti pieniä kiviä reikään, joka näytti olevan peitetty pahvilla toiselta puolelta. Tarkoitus oli, että ystävämme kuulisivat äänen ja löytäisivät aukon yläkerrasta. Yhtäkkiä joku koputti takaisin. Näimme pahvin taipuvan, kuin joku olisi lyönyt sitä toiselta puolelta. Huusin ulkona olevalle ystävälleni, olivatko he löytäneet ullakon aukon. Vastaus oli, ei. Kaikki ovat alhaalla. Carl ja minä ryntäsimme ulos tallista muiden luo. Jos menisimme nyt ullakolle, saisimme hänet kiinni. Hän ei voisi paeta ilman, että kohtaisi meidät portaissa. Juoksimme ylös, ja taas ei mitään, ei ketään, ei jälkeäkään. Sen jälkeen luovutimme. Tajusimme, että tilanne oli liian vaarallinen. Hän ei ollut koskaan satuttanut meitä, vain pelotellut, mutta emme tienneet, mitä tapahtuisi, jos oikeasti kohtaisimme hänet kasvotusten. Vanhempamme eivät myöskään olleet tyytyväisiä siihen, että teimme tätä. Kuukaudet kuluivat. Välillä ajoimme talon ohi ja näimme himmeän valon sisällä. Lopulta talo laitettiin myyntiin. Se tyhjennettiin kokonaan ja on nyt remontissa. Olen halunnut jakaa tämän tarinan jo kuukausien ajan. Nyt kello on 4:30 aamulla, enkä saa unta, koska pelkään yhä, että joku saattaa vaania asunnossani. Joten ajattelin, että nyt on oikea hetki kertoa tämä. Taustatietona kerrottakoon. Työskentelen baarimikkona, ja minulla oli eräänä iltana ollut aivan hirveä työvuoro. Minulla on paksu nahka, ja osaan pitää puoleni, mutta sinä iltana eräs mies ahdisteli minua seksuaalisesti baarissa, jossa työskentelen. Hänet heitettiin lopulta ulos, mutta päätin silti jäädä loppuvuoroksi. Soitin isälleni ja puhuin hänen kanssaan. Päätimme yhdessä, että jos olin fyysisesti turvassa ja henkisesti valmis jatkamaan vuoron loppuun, voisin tehdä niin. Ja niin tein. Poikaystäväni odotti minua hereillä meidän yhteisessä asunnossamme. Asunto on katutasossa. Hän oli tehnyt itsekin täyden työpäivän, mutta tiesi, kuinka järkyttynyt olin ollut aiemmista kommenteista. Kuvittele tilanne näin. Makaamme sängyssä. Sänky on keskellä makuuhuonetta takaseinää vasten. Makasimme niin päin, että päämme olivat siinä, missä jalkojen normaalisti kuuluisi olla. Televisio oli päällä, mutta mikään ohjelma ei pyöri, vain suoratoistopalveluiden valikkonäkymä. Poikaystävälläni oli käsi selälläni. Hän oli juuri nukahtanut. Tiesin sen hänen hengityksestään. Minä selasin puhelintani ja annoin vihdoin illan tapahtumien aiheuttaman epämukavuuden alkaa haihtua. Sitten kuulin sen, hyvin hiljaisen sanan, tai sanat. Hei, jähmetyin. Tuntui kuin sekunnin murto-osat olisivat venyneet. Silmäni sinkoilivat televisioon, poikaystävääni, puhelimeeni. Ajattelin, tai oikeastaan epätoivoisesti toivoin, että olin kuvitellut sen. Toivoin, että olin vain väsyneempi kuin tajusinkaan. Ehkä jonkinlainen kuuloharha.
Sitten kuulin sen uudelleen, selvästi, kiistattomasti, käytävästä. Hei, se ei ollut kova ääni, se oli matala, hiljainen ääni. Sellainen, jolla kysytään, nukkuuko joku. Ainakin siltä se tuntui jälkeenpäin ajateltuna. Yhtäkkiä tajusin näkeväni hahmon käytävässä. Ymmärsin, että ääni kuului ihmiselle, joka ei kuulunut kotiini. En ole unohtanut sitä tunnetta. Murto tapahtui kello 4. Nyt kello on 4:44 aamulla. Sen jälkeen voin laskea yhden käden sormilla ne kerrat, kun olen nukahtanut ennen 4, ja jos nukahdan, herään usein 3 aikaan tarkistamaan, että kaikki ovet ovat lukossa. Tästä syystä kirjoitan tätä. En pysty nukkumaan. Mutta takaisin siihen hetkeen. Huusin kaikella voimallani. Poikaystäväni säpsähti hereille, hämmentyneenä, huutaen. Hän ryntäsi ylös ja tempaisi makuuhuoneen oven auki. Ja siinä hän oli. Tunkeutui ja seisoi käytävässä, tuijottaen meitä pimeydestä. Emme tienneet, mitä hän halusi. Emme tiedä vieläkään. Poikaystäväni työnsi häntä ja käski häntä lähtemään. Oli lauantai-ilta, joten ajattelimme molemmat, että hän oli vain baari-illan jälkeen eksynyt väärään asuntoon. Kunnes hän sanoi rauhallisesti, kylmästi, lähden nyt. Ja hän kääntyi. Ei kohti etuovea, vaan kohti liukuovea, joka johtaa suljetulle patiolle. Hän livahti ulos. Äänettömästi, nopeasti ja hyppäsi yli metrin korkuisen aidan. Emme soittaneet poliisille. Olin hysteerinen, sekaisin ja vakuutin itselleni sillä hetkellä, että kyseessä oli vain erehdys. Väärä asunto, ajattelin. Vasta myöhemmin, kun kerroimme tilanteesta muille, ymmärsimme, että siinä oli jotain paljon synkempää. Kahden paikallaan junnaavan vuoden jälkeen päätin tehdä elämälläni jotain. Vastoin vanhempieni mielipidettä muutin pois kotoa. Päätin myös jatkaa opintojani, mutta ilman rahallista apua se tarkoitti 2 työpaikkaa. Sitä kautta päädyin asumaan kellariin kämppäkaverini Ryanin kanssa. Talokompleksi kuului hänen vanhemmilleen. Siinä oli 3 kerrosta ja kellari. Toisessa kerroksessa asui vanhempi pariskunta. Ensimmäisessä kerroksessa asui nainen, jonka näin koko asumisaikani aikana ehkä 2 kertaa. Katutaso oli tyhjillään. Rehellisesti sanottuna asuminen siellä oli kamalaa. Yläkerran pariskunta riiteli usein. Katostamme tihkui jatkuvasti vettä, ja ikkunat olivat katutasossa, josta ohikulkijat näkivät helposti läpi. Ihmiset tuijottivat meitä jatkuvasti. Humalaiset virtsasivat ikkunoitamme vasten. Lapset yrittivät ottaa tavaroita ikkunalaudalta tai päästä sisään. Kesä oli painajainen. Mutta 2 tai 3 kuukauden jälkeen olin niin väsynyt, että lakkasin välittämästä. Haluatko katsoa, kun riisun omassa huoneessani? Olkoon. Uusi hämähäkinpesä kylpyhuoneessa. No, kai hämähäkkikammoni on nyt parantunut. Kylpyyn vaan. Ryan ottaa tavaroitani kysymättä. Ihan sama. 2 vuotta myöhemmin. On vuosi 2014. Elokuu. Minulla on univajetta, mutta minulla on vihdoin viikko vapaata. Ei opintoja, ei töitä, ei velvollisuuksia, pelkkää lepoa. Makaan sängyssä ja nukun koko päivän. Noin 4 aikaan iltapäivällä alan kuulla ääniä, paljon räpinaa, ovien paiskomista, nopeita askeleita. Ennen kuin olen kunnolla hereillä, huoneeni ovi aukeaa. Joku tarttuu minuun ja alkaa ravistella minua. Ylös. Avaan silmäni. Ensimmäinen ja ainoa ajatukseni. Ryan. Mutta tämä mies ei näyttänyt yhtään Ryanilta. Ryanilla oli pitkät mustat hiukset. Hän oli hyvin laiha ja käytti aina vihreää hupparia. Tämä mies oli paljon pidempi, lihaksikkaampi ja kalju. Ja silti aivoni rekisteröivät kaiken tämän ja ajattelivat silti. Ryan. Muistan sanoneeni jotain tyyliin. Mitä? Etkö näe, että yritän levätä? Käännyin vasemmalle kyljelleni. Mies ei lähtenyt. Hän tarttui minuun uudelleen ja sanoi taas.
Ylös, sanoin. Ei todellakaan. Ja sitten, ihan sama mitä teit tällä kertaa, mene pois. Todennäköisesti se kuulosti paljon sekavammalta. Sitten mies lähti. Kuulin hänen liikkuvan talossa jonkin aikaa. Melua, askeleita, ovien paiskomista. Sitten nukahdin uudelleen. 2 tuntia myöhemmin Ryan herätti minut. Hän oli paniikissa. Kysyi, olenko kunnossa. Minä olin vain, mitä nyt? Keittiö ja Ryanin huone oli tuhottu. Meiltä oli varastettu kannettavat tietokoneet, puhelimeni, Ryanin pelit ja mangat, ruokaa jääkaapista ja jostain syystä myös muistikirjani sekä pieni, halpa Bulbasaur-figuuri, jota pidin yöpöydälläni. Poliisi tuli nopeasti paikalle. Naapurien ja heidän kameransa ansiosta saimme videonauhaa. Tallenteessa näkyi pitkä, kalju mies, joka saapui tontille hieman 3 jälkeen iltapäivällä. Hän vietti hetken etupihalla ja siirtyi sitten talon taakse. Poliisit eivät olleet tyytyväisiä minun osuuteeni tarinasta. He katsoivat minua kuin pohtien, miten olin ylipäätään selvinnyt hengissä niin monta vuotta. Ryanin vanhemmat olivat vielä vähemmän vaikuttuneita. He käyttivät päiviä valittaen minusta ja sepittäen tarinaa siitä, miten minun olisi pitänyt taistella ja puolustaa taloa. Vanhempani yrittivät jälleen saada minut muuttamaan takaisin kotiin. Kun 3 viikon jälkeen tilanne muuttui vain ärsyttävämmäksi, pakkasin laukkuni ja tein niin. Sen jälkeen minulla oli vielä muutamia keskusteluja poliisin kanssa, mutta tietääkseni murtautujaa ei koskaan saatu kiinni. Olen varma, että tälle kaikelle on jokin looginen selitys, mutta olen silti todella iloinen, etten jäänyt katsomaan, mikä se selitys olisi. Kokemus oli siitä huolimatta todella karmiva. Noin 2 viikkoa sitten varasin Airbnb-asunnon toisessa maassa. Olin menossa konserttiin. Huone oli halpa, joten tiesin, etten olisi yöpymässä 5 tähden hotellissa. Se oli kuitenkin vain 1 yön asunto, joten ajattelin, että kunhan saan sängyn, se riittää. Matka ei alkanut hyvin. Dataverkkovierailuni ei toiminut kyseisessä maassa lainkaan. Ei yhtään. Kirjauduin kahvilan wifiin ja suunnittelin reitin etukäteen niin hyvin kuin pystyin. Pääsin talolle ajoissa, soitin ainoaa ovikelloa ja jäin odottamaan. Kukaan ei tullut avaamaan. Soitin uudelleen ja odotin 5 minuuttia. Lopulta huomasin, että ovessa oli postiluukku ja kurkistin sen läpi. Säikähdin. Sisääntulo näytti hylätyltä navetalta. Heti oven edessä oli pölynpeittämä sohva. Huonekaluja, jotka oli peitetty kankailla. Kaikki oli likaisen näköistä, vanhaa ja hoitamatonta. Rakastan yleensä vanhoja taloja, mutta tämä ei näyttänyt talolta, jossa kukaan asui, saati otti vastaan vieraita. Mietin, olinko tullut väärään osoitteeseen ja mitä ihmettä tekisin seuraavaksi, kun kadulta lähestyi erittäin vanhan ja likaisen näköinen mies. Kysyin häneltä, tiesikö hän missä Airbnb oli. Hän mumisi jotain, minkä tulkitsin myöntäväksi. Kysyin, oliko hän Tim, isäntäni. Hän sanoi olevansa ja avasi oven. Olen jo kuvannut eteisen. Sen keskipiste oli ehdottomasti ikivanha, nariseva portaikko, joka johti yläkertaan. Seurasin häntä ylös. Hän puhisi ja yski ja haisi voimakkaasti tupakalle. Epämiellyttävää, mutta vielä siedettävää. Toinen kerros näytti aivan yhtä hylätyltä. Oli pimeää. Huonekaluja oli kasattu satunnaisesti ja peitetty kankailla. Nousimme vielä 1 kerroksen. Saavuimme minun käytävääni. Se oli talon pahin osa. Seinissä oli halkeamia. Vanhoja maalaisaiheisia tauluja ja ristejä roikkui vierekkäin. Se näytti suoraan sanottuna kauhuelokuvan lavasteelta. Minulla ei yleensä ole ongelmaa synkän estetiikan kanssa, olen gootti, joten tummat jutut ovat nimenomaan minun juttuni, mutta tämä ei tuntunut tyyliltä. Tämä tuntui laiminlyönniltä. Hän näytti minulle kylpyhuoneen. Kylpyammeen laatoituksesta ja seinästä puuttui valtava pala. Kaikki näytti likaiselta. Hän näytti minulle makuuhuoneeni.
Se oli oikeastaan ihan ok. Hyllyillä oli vain paljon karmivia nukkeja, jotka saivat oloni epämukavaksi. Sänky näytti sentään siistiltä. Kysyin, oliko talossa wifiä. Hän sanoi ei. Se oli huono uutinen. Se tarkoitti, että minulla ei olisi mitään keinoa kommunikoida siellä. Kysyin myös, milloin uloskirjautuminen on. Seuraavana päivänä hän vastasi, ei sillä ole väliä. Okei. Sitten hän raahusti 4. kerrokseen. Se oli täysin pimeä. Säkkipimeä. Se antoi minulle todella oudot vibat. En todellakaan aikonut käyttää sitä suihkua, joten vaihdoin vain nopeasti vaatteet ja laitoin puhelimeni lataukseen. Kun menin uudelleen kylpyhuoneeseen, tajusin jotain, mitä en ollut heti huomannut. Taloissa ei ollut lukkoja, ei kylpyhuoneessa, ei WC:ssä, ei minun huoneessani. Se pelotti minua enemmän kuin mikään muu. Huomasin myös, että kylpyhuoneessa oli valtavasti puoliksi käytettyjä tavaroita. Suihkugeelejä, hammasharjoja, hammastahnaa. Hyllyllä lojui ripsentaivutin. Ei sillä tavalla, että ne olisi jätetty vieraita varten, vaan kuin joku olisi jättänyt ne sinne, eikä kukaan ollut vaivautunut siivoamaan. Päätin siinä hetkessä, etten jäisi yöksi tähän taloon. Päässäni pyöri kaikenlaisia skenaarioita. Entä jos nuo tavarat kuuluivat aiemmille vieraille? Ja miksi kukaan ei ollut jättänyt hirveitä arvosteluja? Oli heidät murhattu. Olin todella peloissani. Mietin vakavasti, pitäisikö minun ottaa kaikki tavarani mukaan konserttiin. Talo ei tuntunut yhtään turvalliselta. Selkäni oli kuitenkin todella kipeä raskaasta repusta, joten otin vain tärkeimmät tavarat ja lähdin mahdollisimman nopeasti. Mutta ennen lähtöä työnsin taitellun paperin huoneeni oven alle, jotta näkisin, oliko joku käynyt siellä poissa ollessani. Laskeutuessani portaita kuulin, kuinka joku käänsi avainta etuovessa. Hämmennyin hieman. Ilmoituksessa sanottiin, että talossa asui pariskunta, joten odotin näkeväni miehen vaimon tai tyttöystävän. Sen sijaan sisään astui keski-ikäinen mies ja sanoi, hei, minä olen Tim. Ainoa ajatukseni oli, kuka helvetti se toinen mies sitten oli? Olin kauhuissani, mutta kävin lyhyen small talkin ja poistuin talosta niin nopeasti kuin pystyin. Olin täysin järkyttynyt. Onneksi ehdin ajoissa keikkapaikalle ja konsertti oli kaiken sen arvoinen. Sen jälkeen olin niin väsynyt, etten mitenkään olisi jaksanut olla hereillä koko yötä, joten menin hostelliin. Se ei ollut täydellisen puhdas, mutta siellä oli wifi, toimiva suihku ja ovessa lukko. Oikea lukko. Seuraavana päivänä kirjauduin ulos hostellista kello 10, joten lähdin hakemaan loput tavarani Airbnb:stä. En tiedä miksi, mutta katsoin uudelleen postiluukusta ja säikähdin. Vanha mies kuorsasi sohvalla suoraan ulko-oven edessä. Yritin parhaani mukaan olla herättämättä häntä. Hiivin huoneeseeni hakemaan tavarani. Ovea ei ollut avattu, onneksi, ja lähdin lopullisesti siitä Jumalan hylkäämästä paikasta. En tiedä, ylireagoinko, mutta rehellisesti. 2 Timistä puuttuviin lukkoihin ja uloskirjautumiseen, jolla ei ollut väliä, jos oletan pahimman. Tämä olisi ollut täydellinen asetelma pahoinpitelylle tai murhalle. Parhaassa tapauksessa mitään ei olisi tapahtunut, mutta olisin saanut paniikkikohtauksia koko yön. Yleensä rakastan yksin matkustamista, mutta tämä oli liikaa. Joskus vasta jälkeenpäin ymmärtää, ettei selviytynyt siksi, että teki kaiken oikein, vaan siksi, että sattui olemaan onnekas. Ja ehkä juuri siksi nämä tarinat jäävät mieleen, koska ne eivät olisi voineet tapahtua kenelle tahansa. Olehan varuillasi ja nähdään taas ensi jaksossa.